Moi moi! Ja tervetuloa uuden videon pariin. Ihan aluksi, anteeksi, koska mä en ole ladannut videoita tänne YouTubeen varmaan 3 viikkoon. Mutta mulla on ollut todella paljon kiireitä koulun kanssa ja koulussa on ollut kaikkia tapahtumia. Ja sitten kokeet ja kaikkea tämmöistä. Niin, ei ole ollut vaan aikaa. Ja sitten aina jos mä oon yrittänyt kuvata, niin jokin on mennyt pieleen tai on ollut liikaa mölyjä taustalla tai kaikkea, mutta en oo vaan onnistu lataamaan. Mutta tänään puhutaan siitä, että silloin kun minä olin. Ja varmaan tosi moni nyt alkaa ihmettelemään, että what do you mean? Tällä minä tarkoitan sitä, että mä kerron kaikkea, mitä mulle tuli nyt mieleen siitä, että mitä oli silloin, kun mä olin ala-asteella. Koska aika moni juttu mun mielestä on muuttunut aika paljon siitä, kun mä olin ala-asteella. Mutta pidemmittä puhetta, aloitetaan! Mä yritin laittaa nää silleen aikajärjestyksessä, mutta mä en oo todellakaan varma, että onkohan nää sitten aikajärjestyksessä, että penkki narisee. Mutta aloitetaan ihan ekaksi ykkösluokka. Ja ykkösluokalla meillä oli semmoset viestivihkoset. Ja tää ei oo nyt mikään viestivihko, tää on vaan uskonnon vihko. Mutta siis oli ihan perusvihko jo, ja sen kanteen oli liivattu meidän koulun kuva. Ja sitten luki viestivihko, Saara, esim. Saara, ja sitten ykkös A. Ja sinne sitten opettaja kirjoitteli, esimerkiksi opettaja kirjoitteli, että jos oppilas oli käyttäytynyt huonosti tunnilla, se kirjoitti sinne vihkoon. Tai jos oppilas oli poissa, niin poissaolot täydennettiin sinne vihkoon. Ja muistaakseni jo kakkosluokalla, niin mä en muista milloin alettiin käyttää Vilmaa, mutta kakkos- ja kolmosluokalla meillä oli vielä viestivihot, joten tämmöstä. Ja sitten viestivihkoa käytettiin myös siihen, että jos esim. Vanhempi halusi sanoa opettajalle jotain tai kertoa sille jotain tai puhua jostakin, niin se kirjoitettiin sinne viestivihkoon ja se päätettiin siinä viestivihossa. Oli myös tietenkin mahdollista soittaa, mutta meillä yleisimmiten kirjoitettiin sinne viestivihkoon. Sitten mä muistan kakkosluokalta, ja tätä tehtiin myös aika paljon nelosluokalla, että syntymäpäiväsankari nostettiin niin monta kertaa, mikä on se luku, että paljon se täyttää. Esim. Jos sä täytät vaikkapa 10 vuotta, niin se piti nostaa 10 kertaa. Ykkös-kolmosluokalla opettaja nosti, ja sitten nelos- ja vitosluokalla, niin sitten tuo, jos tyttö täytti esim. 10 vuotta, niin sitten kaikki pojat meni sitten nostaa sitä, eli se tyttö oli penkin päällä, ja se nostettiin sitten 10 kertaa. Ja jos poika täytti 10 vuotta, niin sitten kaikki tytöt meni nostamaan sitä poikaa sillä penkillä 10 kertaa. Mä en tiedä, mikä järki tossa on, mut tämmöstä oli. Sitten erityisesti kolmosluokalla oli yleistä, että kaikilla oli tämmönen söpö pikku kirja. Ja varmaan kaikki tunnistaa tämän ystäväkirjan. Tuskin lukee, että on ystäväkirja. Mutta tosiaan, vaikka sä et tuntenut jotakin tyyppiä tosi niinku todella paljon, niin sä tulit silleen, että kirjoita mun ystäväkirjaan. Kirjoita. Ja sit se oli silleen, että mä en tunne sun. Ei ollut mukavaa. Mut kuitenkin ystäväkirja täyttyi yllättävän nopeasti ja tässä on tämmöinen jännä kirja, jonka mä sain 4 vuotta sitten. Tässä on niinku tyyli vaan mun kaikki testikset. Ja sitten siirrytään tähän enemmän nykymaailmaan. 3-4-luokalla alettiin käyttämään älypuhelimia. Eli nämä pikku riiviöt tulivat meidän elämään. Kaikki oli tyyliin sille, että hei, sulla on älypuhelin! Vau! Saanko mä katsoa, mitä pelejä sulla on? Onko sun siinä netti? Mä en tiedä, että onko ala-asteella enää näin, mutta 1-6-luokan välissä oli semmoinen pieni raja, joka jakoi 1-3-luokat ja 4-6-luokat pienten ja isojen puolelle. Siis 1-3-luokat se oli vielä niinku pienten puolta ja sitten 4-6-luokat isojen puolta. Ja tää tarkoittaa tosiaan sitä, että pienet eivät saa mennä sinne isojen puolelle ja isot eivät saa mennä tänne pienten puolelle, koska mukaan jos ne menee niinku silleen samalle puolelle, niin siitä syntyy fight. Ja ne kaikki tappaa toisensa. No ei oikeesti, ei ne varmaan tapa. Mut jostakin syystä meitä ei siitä päästetty sinne isojen puolelle. Ja niitä isoja ei sitten päästetty sinne meidän puolelle. Elikkäs tämmöstä. Ja sitten mä oon vähän tässä lähiaikoina kuullut, että ala-asteella ruotsin kieli alkaa
olikohan se 5 tai 6 vuorolla. Mä en oo varma, että pitääks tää oppimissuunnitelma sitten paikkansa, vai onko tää niinku vaan meidän koulussa vai mitä, mutta tämmöstä on kuuluja. Sitten mä tietenkin unohdin mainita 4-luokalta semmonen juttu, elikäs tunnistaako joku? Nämä ovat muotorannekkeita. Elikäs 4-luokalla aika moni käytti näitä. Nää on niinku tämmösiä, että tää on esim. Kirkkonnan muotoinen. Tämmönen. Ja nää on niinku tämmösiä, mitä käytetään tolleen. Ja näitä käytti tyyliin niinku kaikki. Mutta tämä tältä kerralta ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Muistakaa painaa peukkuja ylös, jos tykkäsitte tästä videosta ja painaa tätä punaista tilanappia tuolta alhaalta, jotta näkisit sitten aina, jos mä laitan uuden videon. Ei muuta, joten heippa ja me nähdään sitten seuraavassa videossa.